Staarilta toisen kvartaalin numerot. Numeroissa ei ainakaan omaan silmään mitään suurta yllätystä ja varmasti teillä on mennyt aika pitkälti strategiatyön tekemiseen tässä, kun kuukauden päästä CMD, mutta mitä sä itse summaisit tuon toisen kvartaalin kehityksen? No ehkä jos lähtee kahdesta kulmasta, niin taloudellinen kehitys itsessään oli aika positiivista, niin kuin luvuista näkyy, että oikeastaan valtaosa avainluvuista niin kehittyi positiivisesti. Toki siellä on nyt sitten selittäviä yksittäisiä tekijöitä, niin kuin takautuvia hallinnointipalkkioita ja muita, mutta joka tapauksessa niin numeroiden puolesta niin ihan positiivinen kvartaali. Tekemisen osalta niin meillä oli tietysti aika paljon aktiviteettia, mitä ei niin hirveästi sitten ehkä välttämättä näy tuloksessa, niin toisen kvartaalin aikana meillä oli paljon avainhenkilömuutoksia, meillä oli nyt sitten jakelukanavaan liittyen, tehtiin strategisia valintoja ja erilaisia transaktioita ja aktiviteettiin liittyen nyt sitten vaikka kiinteistöpuoleen, meillä oli ramp-upia biopuolella ja niin edelleen. Että aika paljon aktiviteetteja, jotka välttämättä ei näy suoraan vielä niin kuin tulosluvuissa. Just näin. Palataan tuohon jakeluyhteistyöhommaan vähän myöhemmin, mutta ensin se raportti ainakin itselle, mikä oli se tärkein yksittäinen numero, oli se, että mihin mittakaavaan SolarWind 3 on saatu kasvatettua, ja sitten toisaalta, että minkä takia sitä viimeistä sulkemista ei tehty vielä kesällä. Niin nyt se lopputulos oli se, että se oli se 503 miljoonaa, nyt se koko ajan, te jätitte vielä auki sen, niin avaatko tätä vähän, että miksi te jätitte sen vielä auki tämän loppuvuoden? No siellä on yksi siis nykyinen sijoittaja, joka tutkii vielä mahdollisuutta, koska tietysti kehitys on ollut ihan positiivinen heidän näkemyksensä mukaan, niin tutkii vielä mahdollisuutta, että he lisäisivät merkittävästi sitä oman sijoituksensa kokoa. Ja sen takia se jätettiin vielä nyt sitten tälle yhdelle investorille niin kuin mahdollisuus katsoa se loppuun. Se mittakaava, mikä siinä nyt on, niin totta kai he päättää sen numeronsa sitten loppujen lopuksi, mutta tietysti ihan niin kuin ykkösmiljoonien takia sitä ei tehdä tuommoista, että puhutaan kuitenkin sitten kaksinumeroista miljoonista, mutta sitten se, mitä nyt voi sanoa, että se on kuitenkin niin kuin alle 10% sit siitä kokonaisrahaston koosta. Että se ehkä antaa vähän sitä mittakaavaa. Mittakaava liikkuu, mutta se on kuitenkin, niin olisi merkittävä lisäys sitten kuitenkin siihen rahaston kokoluokkaan vielä, niin siksi se jätettiin nyt sitten vielä auki toiselle vuosipuoliskolle. 503 miljoonaa. Se on aika reippaastikin alle sen teidän alkuperäisen tavoitteen, mutta samaan aikaan se on Suomen, taitaa olla isoin infrastruktuurirahasto. Se on just näin. Se on Suomen suurin infrarahasto. Sitten tietysti kun sitä fundraisingia alettiin tekemään, niin maailma oli vielä silloin vähän toinen. Kaikki tietää, että fundraising-markkina, exit-markkina, yrityskauppamarkkina, kaikki muu, joka on linkissä toisiinsa, niin on ollut aika tahmeeta viime vuodet. Niin siihen nähden niin se on mun mielestäni erittäin hyvä saavutus. Se on kuitenkin, kuten sanottu, niin se on Suomen suurin infrastruktuuriin keskittyvä suljettu rahasto. Ja siinä mielessä niin erittäin hyvä testimoni siitä, että mikä on tiimin ja Taalerin kyky suoriutuu sit sillä osa-alueella. Ja niin kuin viime haastattelusta taisit sanoa siitä, että se hopeareunus tässä on se toki, että olette jo puolet siitä sijoittanut. Että sitten seuraavaan sukupolveen pääsee sitten kiinni pikkusen aikaisemmin. Juuri näin. Sitten näkymissä oli pieni muutos teillä. Te sanoitte nyt, että todennäköisesti että näiden vanhojen tuulirahastojen 2. ja 3. myynti menee vuoden 2025 jälkeiseen aikaan. Niin avaatko vähän, että mikä niiden myynnissä ottaa niin pitkään? Te olette kuitenkin jo pitkään tehnyt tätä myyntityötä. Ne on kuitenkin suhteellisen simppelit omaisuuserät. Niillä on tosi pitkät historiat, että ostaja tietää, millaista volyymia ne pystyy tuottamaan ja näin. Niin miksi se on ottanut näin kauan? Tai ottaa vieläkin aikaa? Niin, mä sanon, että siinä on kahta syytä. Toinen on tietysti tämä yleinen markkina-aktiviteetti, mihin nyt viittasin jo aiemmin. Sitten toinen on se, että ne on suomalaisia assetteja ja se liittyy tähän suomalaiseen sähkömarkkinaan. Suomen sähkömarkkinoiden hintaennusteet ja tietyt komponentit siellä niin on viime aikoina tulleet alaspäin, joka sitten tietysti laittaa sit tiettyjä mahdollisia ostajakandidaatteja myös sit miettimään, että mitä, koska he ostaa sitten tietysti sitä tulevaisuutta ja tulevaa sähköhintaa ja niin edelleen, niin se laittaa heitä sitten miettimään sitten omia pohdintojaan sen suhteen. Me kaikki tiedetään, että Suomessa on isot suunnitelmat paperilla erilaisiin
datacentereihin, on vetyinvestointeja, on erilaisia vihreän siirtymän isoja tehdasinvestointeja, mutta ne ei vielä ole semmoisessa vaiheessa, että sitten niin sijoittajat uskaltaisi niihin niin laskea sen varaan, että sillä on sit vaikutus myös niin sähkömarkkinoihin ja sähkön kysyntään. Sen takia se markkinatilanne on vähän epävarma sen ympärillä ollut ja sen takia se on nyt sitten ottanut aikaa ja siksi me tehtiin nyt siihen tämmöinen osittainen pieni uudelleenrahoitus, lisättiin sinne yksi leijeri lisää, joka antaa meille sitten enemmän niin liiveitä sen ajatuksen optimointiin, ettei me sitten jouduta tekemään sijoittajien, meidän asiakkaiden näkökulmasta niin liian sitten hätäisiä ja vääriä johtopäätöksiä. Te olette kirjannut näistä rahastoista merkittävät tuottopalkkiot etukäteen jo tuloslaskelman läpi taseeseen, ja totta kai ne realisoituu kassavirtana sitten, kun omaisuuserä lopulta myydään, niin ootko edelleen luottavainen näiden kuranttiuteen, näiden tuottopalkkioiden? No ihan laskentaperiaatteiden mukaan niin tarkastellaan kvartaaleittain ja nykyisten periaatteiden mukaan ja tässäkin kvartaalissa tarkastettiin ja ei tehty muutoksia, niin siihenkin nähden niin kyllä. Yes. Sitten Garantia. Garantiassa se oli ihan operatiivisesti oikeinkin hyvä suoritus jälleen, ja se mikä oli tärkeää, niin Garantiahan kääntyi kasvuun sekä toki niin kuin yrityspuolella, mutta myös asuntolainoissa nähtiin vihdoin, että takauskanta lähti kasvuun. Niin onko tämä nyt se käännepiste? Tästä Garantia lähtee puksuttamaan taas ylöspäin tämän parin vähän tahmeemman vuoden jälkeen. Niin, historiallinen tuotto ja tulevaisuus, miten se nyt taas menikään, mutta siis kyllä siis tavallaan, että totta kai se on iso osa siitä on tavallaan liitännäistä siihen, miten Suomen asuntomarkkina kehittyy. Ja niin kuin me ollaan nähty nyt mediasta voitu lukea, niin Suomen asuntomarkkinoiden transaktiovolyymithan on noussut 10% nyt alkuvuoden aikana, niin totta kai se voi olla sellainen varovaisen optimistinen siihen, että se käänne ainakin olisi niin kuin lähellä. Sen lisäksi Garantiassa on tehty erittäin hyvää omaa työtä toisaalta sen tuotteen kehittämisen osalta, että se palvelee meidän asiakkaita entistä paremmin niin kuin tekniseltä soveltuvuudeltaan meidän asiakkaiden tarpeisiin, mutta sitten toisaalta myös sen tietoisuuden lisäämisen kanssa. Eli Garantiallahan oli ensimmäinen laajempi markkinointikampanja viime vuoden loppupuolella, ja ainakin omasta mielestämme me nähdään osittain myös sen positiivisia tuloksia nyt, kun tietoisuus tämän tuotteen erinomaisuudesta ja soveltuvuudesta yksityishenkilöiden asuntokauppoihin niin on parantunut. Ja totta kai voi ajatella, että jos me jatketaan sitä aktiviteettia, niin ei ole mitään syytä ehkä myöskään sitten ajatella, että se kehitys tuosta kääntyisi jollakin tavalla niin kuin negatiivisempaan suuntaan. Että kyllä me on aika sellainen, vaikka tulosluvut ei muutu nopeasti, niin kuin käytiin tuossa tuloskatsauksen yhteydessä läpi, niin se kuitenkin se alla oleva positiivinen kehitys sieltä voisi jatkuu. Niin, se kantahan tulee, sehän realisoituu tuloslaskelmaan aina pienellä viiveellä. Kyllä, juuri näin. Ja sitten toisaalta transaktioaktiviteetti lisää sitä myös sitten kautta, että sitten kun se siirtyy seuraavaan asuntolainaan, se edellinen laina, niin sitten se aina tuloutuu sieltä. Just näin, se rullaa ympäri tavallaan. Kyllä. Sitten hei, se jakeluyhteistyöasia, minkä mainitsitkin aluksi. Katsauskaudella te irtisanoitte tämän Aktian kanssa ollen jakeluyhteistyön, tuli silloin aikana, kun te varainhoidon sinne myitte. Aktiahan on kuitenkin myynyt näitä teidän keihäänkärkirahastoja oikeinkin mallikkaasti. Sieltä on tullut oikein hyvällä volyymilla rahaa sisään, niin minkä takia te päätitte nyt irtisanoa tämän yhteistyön? No kyllä siinä oli tämä nimenomaan taustalla tämä meidän strateginen pohdinta nyt meidän niin kuin tulevien vuosien osalta, miten me sitä markkinaa ja meidän asiakkuuksia lähestytään. Ja kun me sitä tarkasteltiin, niin se lopputulema oli nyt sitten tässä vaiheessa se, että meille kun me ollaan tämmöinen, meillä on siis kaikki rahastot, ensinnäkin ne on linkissä johonkin isoon megatrendiin. Ja että sä pystyt siitä megatrendistä hyötymään, niin sulla täytyy olla hyvin vahva asiantuntijaosaaminen. Ja meidän nämä rahastot, kaikki tämän hetken nämä niin kuin flagship-rahastot on temaattisia rahastoja. Niin silloin me koetaan, tai tultiin siihen loppupäätelmään, että me saadaan paras vuorovaikutus meidän asiakkaiden kanssa, kun meidän tiimi pääsee suoraan ja meidän myynnin ihmiset pääsee suoraan keskustelemaan niiden asiakkaiden kanssa
tämmöisten erityistä temaattista osaamista koskevien niin rahastojen osalta. Tilanne olisi vähän erilainen, jos meillä olisi tämmöisiä generalistisia fundeja, mutta kun nämä kaikki meidän fundit on hyvin tämmöisiä temaattisia erikoistuneita fundeja, niin se oli siellä takana. Ihan samaa mieltä siitä, että ehdottomasti he ovat tehneet erinomaista työtä näiden aiemmien rahastojen osalta ja kuten sanottu, niin edelleen niin kuin jatketaan heidän kanssaan yhteistyötä ja aika sitten näyttää, miten se sitten tulevaisuudessa tulee kehittymään, mutta totta kai me nyt sitten ollaan enemmän avoimia myös niin sit muille vaihtoehdoille. Just näin, mutta toki niin kuin varmaan edelleen ajatuksena se, että se tavalla tai toisella niin se yksityissijoittajakenttä sinne, niin sitä te ette jatkossakaan itse tietenkään hoida, vaan sinne pitää sinne joku kumppaniaktio varmaan yksi looginen vaihtoehto. Kyllä, juuri näin. Meillähän ei ole siis se on ihan jo regulaation kautta, että meillä ei ole toimilupiakaan tehdä yksityisasiakas ja HNV varakkaiden yksityishenkilöiden osalta sitä markkinointia. Mutta tiukempi ote kotimaisen instikkaan sitten. Juuri näin. Sitten Fintoil, tämä teidän yksi sijoituksista. Se on sijoituksena, se on teille Talerin markkina-arvon mielessä se suhteen ei mikään merkittävä, mutta siinä on samaan aikaan kuitenkin tuottopalkkiopotentiaalia teille ja sitten se on toki äärimmäisen tärkeä työnäyte myös tämän teidän bioteollisuusstrategian osalta. Niin varsin positiivisen sävyyn kommentoit tuossa katsauksessa Q2, että siellä on asiat kääntynyt vähän parempaan suuntaan ja avaat sellaista Fintoilin kehitystä, mitä siellä on H1 tapahtunut. Viimeksi taidettiin puhua tuossa vuodenvaihteen tienoilla. Joo, no siellä on myös tietysti ollut avainhenkilömuutoksia ja siellä on tullut sitten niin sanotusti vähän uusia kierroksia. Siellä on löydetty uusia asiakkuuksia. Mä sanoisin, että se on siinä se on ehkä se tärkein tekijä, mikä siellä on tapahtunut. Että siellä on uusia avauksia, uusia asiakkuuksia, jotka nyt sitten tuottaa niin kuin hyvää lopputulemaa. Ja se lopputulema siitä on se, että se kapasiteetin käyttöaste nyt erityisesti toisen kvartaalin aikana niin on noussut ja on korkeammalla tasolla, mitä niin kuin aikaisemmin. Totta kai täytyy aina huomioida, että varsinkin se markkina, kun se on hyvin niin kuin raaka-aineliitännäinen markkina sekä niin kuin niin kuin siis tavallaan toimittaja että asiakaspäässä, niin ne vaihtelut ton tyyppisessä tavallaan, kun sä teet sitä välijalostetta siinä välissä, ne vaihtelut molemmissa päissä on aika voimakkaita. Et siinä on tiettyjä sitten niin kuin tavallaan niin kuin näkymiin ja ennustamiseen liittyviä haasteita, mutta nyt kuitenkin, kun sitä asiakasportfolioa ollaan pystytty kasvattamaan, niin totta kai se hajauttaa sitä riskiä ja vakauttaa sit toisaalta myös sen sit tulevaa näkymää. Just näin. Miten siinä teillä on uudelleen rahoitus tasolla 27, jos oikein muistan, niin varmaan tarkoittaa, että ensi vuonna sitten pitää miettiä mahdollisesti jotain liikkeitä tämän osalta. Kyllä, ensi vuonna varmaan jotakin aktiviteetteja siinä pitää tehdä. Just näin. No sitten tässä liiketoiminnassa sä oot just niin hyvä kuin sun rahastojen tuotot on käytännössä. Instituutio varainhoidossa tuossa kuvailemassa tuommoisessa niin kuin temaattisessa varainhoidossa, niin siinä ei pankkirin puheet auta rahaston tuottoa, mikä ratkaisee loppupeleissä. Niin jos katsotaan vähän teidän track recordeja, varsinkin energiasta, teillähän on tosi pitkää. Teillä on ensimmäiset rahastot kohta 15 vuotta, taitaa olla näitä tuulirahastot. Miten sä kuvailisit tätä energian track recordia, jos katsotaan vaikka myös näitä viimeisiä rahastoja, mitä te olette tehnyt siellä? Miten te olette pärjännyt? Siis Taaleri Energia on pärjännyt hyvin, josta nyt sitten tietysti se yksi osoitus on tämän uusimman rahaston koko ja se, että se on saatu kasvatettua. Se paras tässä indikaattori aina tietysti on siitä, että jos sä pystyt kasvattamaan edellisen rahaston kokoon, niin tyypillisestihän silloin vanhat sijoittajat luottaa sinun, tulee mukaan uuteen rahastoon, mahdollisesti kasvattaa ja sitten sä saat vielä uusia sijoittajia. Se on se logiikka. Ja silloin paras osoitus, niin rupeamat tässä, että ei tarvitse sen enempää todistella, niin on se, että se on onnistunut kuitenkin kasvattamaan rahastonsa kokoa joka kertoo siitä sijoittajien luottamuksesta sen toiminnan ja sen sijoitusprosessien osalta. Totta kai siellä on sitten niin kuin me tiedetään, niin markkina vaihtelee, mutta sitten tietysti jos me katsotaan niin näitä viimeisimpiä rahastoja, niin kuten aina tämmöisissä pitkäaikaisessa 10 vuoden fundeissa, niin se on liian aikaista sanoa niin kuin näiden viimeisten rahastojen performanssin osalta, että miten ne nyt sitten niin kuin pärjää. Että ne vanhemmat on yleensä sitten tietysti myös ne, mitä monesti sitten ne uudet sijoittajatkin katsoo. Ja siellähän
performanssi on ollut hyvä. Se täytyy sanoa että myös nostit nyt tuulen, mutta tietysti se, että tämän uusiutuvan energian, mutta kyllähän meillä on myös hyvä track recordi ja pitkäaikainen track recordi kiinteistörahastojen osalta. Totta kai siellä niin tavallaan ne rahastokoot on ollut aika pieniä ja tavallaan ne strategiat, jotka siellä on ollut, niin on ollut aika ehkä jopa voisi sanoa konservatiiviset. Jos sulla on tonttirahasto, niin ei se tietenkään niin se tavallaan strategia tai se tuotto-odotus tonttirahastosta ei ole, että sä pääset buyout-rahaston tai venture capital-rahaston tuottoihin, mutta suhteessa siihen omaan verrokkiryhmäänsä, mihin ne on tarkoitettu, niin ne on myös ollut ihan hyvillä track recordeilla tässä markkinassa. Miten sitten vielä biosta? Se on tuorein näistä liiketoiminnoista ja sillä trackia on huomattavasti lyhyempi. Voiko siitä sanoa tässä vaiheessa mitään, vai onko se vielä liian aikaista, kun rahasto on vielä kuitenkin sijoitusvaiheessa? Kyllä mä sanoisin, että se on liian aikaista tässä vaiheessa tehdä johtopäätöksiä, että siellä yksittäisissä kohteissa niin siellä on sekä hyvää kehitystä että sitten kehitystä, joka on jäänyt alle tavoitteiden. Ja se on tyypillisesti se, mitä sitten tavallaan seuraavassa fundissa sijoittajat katsoo, että toimiiko se sun strategia ja ootko sä saanut siellä kohdeyhtiössä semmoista aikaa, millä niin kuin tavallaan teesillä sä oot mennyt sisään. Ja osassa me tiedetään, että joo, kyllä on tapahtunut ja osassa sitten on enemmän tai vähemmän viiveitä siinä, mikä se kehitys on ollut. Et siellä on sekä hyvä että huonoa niin kuin tämän tyyppisissä sijoituksissa erityisesti niin tyypillisesti on. Kyllä, palataan tuohon track recordiin parin vuoden päästä sitten uudemman kerran. Hirveästi tekisi mieli kysyä tulevasta pääomamarkkinapäivästä, mutta varmaan ne kysymykset pitää jättää sinne syyskuun toiseen päivään. Mutta kysytään näin päin, kun nyt olette tehnyt tätä strategiapohdintaa, olette käynyt totta kai teidän osia läpi ja näin, niin missä osissa, jos Taleris on 3 osaa näin analytikon paperissa, teillä on tämä pääomarahasto business, garantia ja teillä on tämä bioteollisuusvetoinen sijoitussalkku, niin missä osassa sä näet eniten arvonluontipotentiaalia pitkällä aikavälillä? Hirveän hyvä kysymys. Jos mä vastaan siihen enemmän niin kuin sitä kautta, no tietysti CMD:ssä käydään sitten näitä niin kuin läpi, mutta siis tavallaan jokaisessa näissä niin on mahdollisuuksia niin kuin kasvattaa sitä toimintaa ja mahdollisuuksia arvonluontiin jokaisessa niissä itsessään, mutta sitten myös niiden yhdistelmänä siten, että siellä on konservatiivisempia toimintoja, kuten niin kuin garantia, joka on tasaista kassavirtaa tuottava liiketoiminta, joka mahdollistaa sitten taas siellä konsernin toisessa osissa niin kuin erilaista niin kuin riskituottosuhteen hakua ja aktiivisempaa niin kehittämistä ja enemmän niin kuin riskiottoa. Ja siinä mielessä ne niin kuin täydentää hyvin toisiaan myös osaamisensa kannalta, että tietysti sekä garantia että meidän kiinteistörahastot ne toimii tismalleen samalla markkinalla ja se ydinosaaminen on ihan niin kuin samalla markkinoilla, ehkä mä jätän sen tuottopotentiaalin arvioimisen sitten sinne pääomamarkkinapäivään, että tulkaa silloin kuuntelemaan linjoille, niin silloin varmaan kerrotaan sitten tarkemmin niissä, mutta kaikissa niissä 3 niin on mielenkiintoisia mahdollisuuksia. Palataan näihin mahdollisuuksiin 3 viikon päästä. Kiitos Ilkka haastattelusta. Kiitoksia.